Hei, tässä olisi treeni, minkä sä voisit tulla tekemään esimerkiksi vehmaisten urheilukentälle. Tää koko kropan treeni aloitetaan ehdottomasti lämmittelyllä ja avaavilla liikkeillä, joita Valtteri nyt näyttää. Esimerkiksi kevyttä hölkkää, hyppyjä ja kropan availua. Ja kun lämmittely on suoritettu, niin voidaan siirtyä itse treenin pariin. Tiedossa on muun muassa juoksua, vatsoja, kyykkyhyppyjä sekä paljon toista, jota tämäkin suoritus vaati. Ensimmäisenä liikkeenä toimii juoksu ja tarkoituksena on, että teet eka yhden kierroksen kokonaan loppuun. Eli alkuun 200 metriä juoksua. Juoksun jälkeen siirrytään suoraan seuraavaan liikkeeseen ja seuraava liike on punnerrukset. Näitä tulisi tehdä 10 toistoa, josta siirrytään suoraan tekemään 20 kyykkyhyppyä. Kolmas liike kuormittaa myöskin jalkoja, sillä tehdään askelkyykkyjä 10 per puoli. Ensimmäinen kierros tulee päätökseen, kunhan saadaan tehtyä vielä vatsoja 10 per puoli. Sitten saa pitää vaikka ansaitun tauon, ota hörppyvettä ja pidä taukoa semmonen 1-2 minuuttia ennen seuraavaa kierrosta. Kun olet tehnyt sopivan määrän kierroksia, niin lopuksi voi esimerkiksi vähän venytellä vielä ja sitten ihan voittajafiiliksellä takaisin kohti kotia.